Ei kun tuli vaan sanomaan, että se on joulukin ihan kohta ja saa riisipuuroa. Täytyy kuitenkin muistaa, että Venäjän kanssa diplomatia olisi varsin hyvä vaihtoehto, eikä rakennella tällaisia NATO-systeemejä. Ei se Suomelle ole hyväksi. No niin, ihmiset, hyvää joulua kaikille. Se on tämän vuoden kuparipannut taas myyty. Kyllähän persut on maahanmuuttajien ystäviä, Mutta Marinin hallituksen aikana tapahtui aivan kauheita asioita, kun kaikki järjellinen muuttui järjettömäksi. Kyllä sitä asetta voi käyttää, kun on tervettä harkintaa ja hyvä moraali, niin sitä asetta voi käyttää, kun on kuitenkin kaikenlaisia uhkia tulossa ja täytyy varautua monenlaiseen. Kansalaiset, meidän on syytä muistaa, että emme vääntelisi silmiä tuollaiseen kiinalaiseen asentoon, koska se voi loukata. Kyllähän se tällä taloustilanteella olisi ollut parempi, että minut olisi valittu tuohon Kelan pääjohtajan virkaan. Kyllähän se näin talouspoliittisena kokonaisratkaisuna aina olisi parempi näin. Kyllähän keskustapuolue tulee menestymään. Kaikkonen vie meidät voittoon. Kyllä se näin vaan on. No en mä tiedä. Tänään me oltiin vaan hyviä ja Tires oli ihan hyvät. Sitten me ajettiin ja me voitettiin tänään ja that's it. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Tuo ruusu ja kaivaiskoivukin. Okei, baby. Mennään eteenpäin. Life is too short to be boring. Joo. Minulle sanottiin, että tee lyhyt video. No jaa, minä en ole ollut lyhyt sitten lapsuuden. Hyvää iltaa täältä New Yorkista. Donald Trumpin suosio on laskenut täällä merkittävästi viime aikoina, ja republikaanit ovat tästä jo huolissaan. Täällä Mari Karppinen, New York. Amerikan Yhdysvallat koittaa selvittää tuota Ukrainan kriisiä ja olla siinä ratkaisijan roolissa. Täällä Arne Tanninen, Washington. Täytyy kyllä sanoa, että Ukrainan ja Venäjän kriisi on varsin hyvin ratkaistavissa. Minä ei ymmärrä, miksi Suomi-pojalla pitää olla aina kinkku joulupöydässä. Täytyy kyllä sanoa, että minua nukutti tuolla Tupin juhla Jumalan palveluksessa. Mutta no, meemit ovat varsin hauskoja tuosta aiheesta. Olen käytettävissä Kelan pääjohtajan paikkaan, mikäli näin pyydetään. Ei se sähköauto ole oikea auto. Yeah, the rally was okay. The states were a bit tricky, but the car felt good and overall it was fine.